ollaan koirehyllyllä ja me mentiin vielä Rokille tämmönen. Puuksia. Vähän niinku Pepsi. Niin, ja kato, se rapisee ja se vinkuu. Ui, vielä tämmönen. Mitä se on? Dr. Pooper. Kumpi on parempi? Tästä sana on kyllä hauskempi. Niin, tässä on tuo kakan kuva. Rokille pitää olla limpparkeet. Päädyttiin ottamaan tuo. Ja sitten kun on 700 tilaa jo täynnä, niin Roki saa tuon. Ja vie Retulle sitten tuo.